olisi nyt namupaikka se tehdä se ensimmäinen ylivoimamaali tässä ottelussa. Sitä tässä tarvitaan ja sitten väännetään Karalahti. Ja nyt vai sitten jollain ihmeen ilmeellä kiekko Panamatskin selän taakse. Kiprusoff tulee pois. Suomi ottaa kuitenkin kenttävällä jäälle. Ja 6-4 vastaan Suomi hakee nyt sitten. Hakee tasoitusmaalia. Aikaa on vielä. Sitä on riittävästi. Mutta älkää menettäkö kiekkoa. Painikaa. Vääntäkää. Tehkää kaikkea mitä laki sallii. Koivu. Timonen. Koivu. 6-4 vastaan. On aikaa vielä. Mutta nyt se täytyy tulla. Ei tule. Selänteellä pelattiin paikka, Timonen, Koivu, 20 sekuntia, voi herra jestä sentään, tehkää se, Koivu, kiekko kippaa siellä maalin eteen, vielä Koivulle, vielä jatkuu, 10 sekuntia, aivan hurjaa taistelua, Koivu, vetäkää, laua Helminen, laua, ei vai, ai, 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 2 sekuntia aikaa. 2 sekuntia aikaa! Ja Venäjä on lyöty! Venäjä on lyöty! Suomi tasoittaa 3-3 Jere Karalahti! Nyt saa itkeä, nyt saa huutaa! Suomi voittaa lohkon! Ei muuta kuin hirveetä pökköä pesään! Eläköön Suomi! Peli on tasan 6-4 vastaan! Ja Mertaranta huutaa, ettei valittaa, vapisee, hikoaa, kolpan kautta. 59-58 ja punakone on lyöty. Punakone on lyöty. Suomi voittaa oman lohkonsa, ei 2 sekunnissa tehdä maaleja. Oi